Moi taas! Täällä ollaan loppumetreillä Säikkysaaren kanssa. Ollaan saatu kaikista harjoitusradoista kaikki pronssimitalit. Ja nyt mennään, kun lingot on aktivoitu, niin vielä aavikkoradalle hakemaan puuttuvat kultamitalit. Sitten sen jälkeen on nämä arktiset radat ja sitten on peli säästy läpi. Tuossa näkikin aiemmin, kun Rumilus jakoi Masille ja Tarelle pronssimitalit siitä hyvästä, että ne oli selvinnyt näistä kentistä. Siitä huolimatta, että Tare ei ole tehnyt tässä pelissä yhtään mitään, vaan Masi on tehnyt kaikki hommat. Masille olisi kuulunut yksin kunnia näistä mitaleista, mutta kyllä katse Tare saa siinä mukana roikkua kuitenkin, että ne on kaverit. Niin. No sitä pelin ideaa, että kummallakin pelataan. No, se on kyllä totta. Mutta tämä on nyt Masitalli. Olisi ollut muuten ihan mielenkiintoista, jos olisi ollut Tässä nyt. Siis mene siitä vauhtiviivasta. Niin, se toinen vauhtiviiva ja sitten hyppäät siihen. Mutta olisi ollut ihan mielenkiintoista, jos olisi ollut semmoinen peli, missä olisi ollut mahdollista pelata kahdella pelaajalla. Toinen olisi Masia tunnistaa. Ja myös tyyli. Ja just kun mä pääsin sanomasta, että noita ei ole vaikea käyttää. Mutta se johtui tuosta liukurista. Niin. Mutta kuitenkin, että niin olisi ollut ihan hauska niin kuin yhdessä pelata. Mä tykkään tosi paljon peleistä, joissa voisi niinku yhtä aikaa pelata kaverin kanssa. Niin, joo, kyllä tosi kivoja. Ja oikeastaan ehkä enemmänkin sellaisista, missä voi tehdä kaverin kanssa yhteistyötä, kun kilpaillaan niitä vastaan. Kyllähän sekin on kivaa, että voi ottaa mittaa kavereista, mutta siinä saattaa tulla joskus vähän ahdistus ja paineet. Ne raivostuu. Ja yhtäkkiä perhesuhteet ja kaverisuhteet on poikki. Menetät kaikki ystävät. No siis Mario Kart menee, koska meillä on kaikki nykyään hyviä Mario Kart ainakin 5. Niin sit sitä on mukava pelata teidän kanssa, kun sit saa ihan tosissaan niinku vetää niitä. Joo, kyllä silleen onnestakin, että välillä tulee se Spinishelli, joskus ei tule koskaan. Ja välillä kato, ei vaan mene hyvin ja sitten välillä tehettää ihan sikana. Mut sit esimerkiksi kaikki muiset taistelupelit, niin niissä pitäis opetella kunnolla käyttämään niitä tiettyjä hahmoja, että pystyis ottaa matsia hyvin ja silleen, niin sitten jos on se aika ja vaiva, niin sitten on hauska niin kuin tehdä se ja kilpailla kavereiden kanssa, mutta sitten jos ei ehdi opetella sitä, niin sitten se ei oikein ole välttämättä kiva. Sitten takaisin vielä pyramidiin. Mutta nyt ei tarvitse lähteä taiteilemaan sinne pyramidin seinille, vaan voidaan ihan rauhassa. Onko niitä linkoja vaan tässä? Peruskentällä, onko nyt siellä pyramidin sivuissakin? Ei mun mielestä ollut siellä. Ei, mun mielestä ne on kaikki tässä alussa. Tai siis se ainut, joka tarvitaan. Niin. Mut missä se on? Onko se siellä ylhäällä vai? Seikö se ollut tässä? Kattelepa nyt tässä niin kuin tonne toiselle puolelle, kun on se ovi, niin tuolla niin kuin takana. Vai meinaatko, että pitäisi mennä siitä liukurista? Eikö tossa se on tossa? Mukavaa, kun kaikkia juttuja voi käyttää. Wow. No tästä nyt saatiin jotain uppeja jotain. Uppibonus. Onks täällä toinen? Kun mä sinne katselemaan, niin kun, jos menee siitä liukurista, joka on tossa jutskelin päällä. Ja kuulta, onko palmojen päällä sitten? Missä vois olla? Että jos menee tästä, niin onko siinä niinku? Ei. Onko siellä palmuissa? Komisaariopalmuissa? Ja just kun ajattelin, että en sano noin huonoa vitsiä. No mutta kun mä sanoin se vaan siksi, että me jo aiemmin sanottiin nämä palmujutut tästä kentästä. Kuka ei kyllä nauranut tuolle vitsille. Ei oo. No. Mä on pakko mennä niille seiniin. Haistakaa kuulkaa paska. Siellä silmässä ei ainakaan mitään. Mutta ettei siellä käärmässä, kun siellä alhaalla jotain. Ei mulla kyllä mitään muistikoa siitä, että siellä se sivuissa pitäisi kulkea. Jossain pitäisi olla hermo. Joku hermo on jäänyt vaan välistä. Missä? Putti. Haistakaa kuulkaa paska. Kaikki hermot, me vihataan teitä. No sen takia ne hävitetään. Sukupuuttoon, ei ku... Mikä tossa oli? Siinä oli uppi. Aa. Ja mä luulin, että putoaa asia, mutta sitten saitkin upiin.
mutta tuolla ylhäällähän me käytiin jo. Joo, ei siellä mitään. Ellei, missä vittu tramppa, minne se vie tramppa? Ei, se vei sinne Plotuloon. Aivan joo. No, mennään tähän käärmeeseen. Skike, skike, skike. Käärme sanoo skää. Tuolla se oli. Me oltais varmaan saatu silloin viime kerrallakin, mutta ihan sama. Nyt se saa ja sitten ei tarvitse enää puhua siitä ikinä. Pelästyy jo. Hirveä homma tässä. Masikin sille ei jaksa enää. Masi, olet hyvä silloin, kun et ole huono. Jopa nätisti sanoo. Harmi, että nyt ei voi vaan hypätä tuosta pyramidin sivulta alas ja päätyä sinne. Eikö voi? Mutta en jaksa. Niin, ei viiti. Se on nyrkyt. Masi on puonut niin monta kertaa, ettei viitti enää täräyttää sen pieniä aivoja sen omituisen muodossa kallossa. Seuraavaksi sitten hopeamitalit arktisessa harjoitusradassa. Eli nyt meillä pitäisi näiden linkojen avulla saada kaikki plootut vai? Jep, siitä joen yläpuolelta. Ja sitten pitää mennä tuonne kivaan mökkiin. Koska siellä on hermoja. No hermojahan siellä tietenkin on. Ne on vallannut sen mökin. Ja ainakin pari kelloa. Muistan aika hyvin, niin. Pääsikö tuosta trampalta nyt sitten sinkoon? Ei, vai oliko siinä vaan plouta? Sitten pääsit tuohon vielä tuohon. Joo. Teimme tarvita, meillä on kaikki voimavelit. Lumiin. Me pois, lumiukko! No. No jee. Yes, oliko helppoa. Vitsi, kun olisi näin mukavaa silloin eka kerran. Eikö me saatu vieläkään kaikki? Onko siellä mökin sisällä? Niin, mä luulisin, että mökissä olisi vielä. Oi jes, lapit on tallella. Joo, se olisi ollut aika, aika kamalaa, jos olisi pitänyt niitä vielä. Sillä, jos ne olisi laittanut polttopuiksi, niin tässä nyt sillä aikaa. Jos hermot olisi käynyt tuosta pihalta, ne... Kaikki eikös tuossakin ollut kyllä linko. Miksi se voinut tuoda suoraan tänne katolle? Ehkä tämä mieluumminkin vie tältä katolta jonnekin muualle. Vai? Tuolla on noita luotuja vielä. Ei, älä puto kaikki ikään. Missä on? Tuossa. No syppää tohon, niin se vie. Ikkunan eteen, noin. Oh. Wow. Oot säkin paikan valinnut. Niin sillä äkkiä kakuu. Pääsen ylös, että olisiko kattonut hypätä alas sekin tuohon. Siellä on joki, ei se nyt tyhmä ole. No mutta jokeenhan noin monsterit ei voi tulla, kun ei saa uida siellä. Luuletko sä et noikaa osaa? Niillä on jalat kiinni yhdessä laatassa. Ei sitä tiedä, vois vetää kunnolla käsipelillä niinku... Okei. Onneksi nää on molempiin suuntiin. Ja nyt sitten sinne savu piippuu. Onks tää nyt sit se joulupukki juttu? Joulu tulee aikaisessa! Nyt joo. Siinä se on. Tohon, se sattuu. Mä oon kokeillut. Oot se sellanen, että sä kävelet huvikses niinku takka tulee kokeilemaan, että sattuuko? Jos menee nuotioon, se sattuu. No se, tää on tullut kokeiltu vähän kaikkee. Sen tai peli pistänyt meitä siihen. Minnehän se nyt heittää sen hermon sitten? Muistaakseni se on se, joka ilkeesti hyppii siellä alussa. No. Se on vaikea sakki. Eikö täällä ollutkaan hermoja? Katsotaan. Mä muistelisin, että olisi ollut. Katsotaan. No, me ollaan yks. Vielä tutkittu koko mekkiä. No se on nyt tuossa, mihin mennään trampolta. No se rupesi tuossa tanssimaan. Käännypä sinne suuntaan yhtiä. On tässä yksi. No kiva, jos on jättänyt tänne. Nyt se on kivasti tuossa kameran ulkopuolella. Masi on siinä täysin keskellä. Parhaalla paikalla. Masi kerrankin näkyy kuvassa, niin kuin on todettu. Boi. Noniin, vielä se yksi maanvaiva sieltä. Niin.
tämäkin kenttä on hoidettu kokonaan. Mene sillä lingolla vaan. Missä? Siis ylös katon kai. Eiku, missä se oli? Tuossa noin. Piu, piu. Kovaa kyytiä. Haista paskalumiukka. Moi, kiva. Toi vaan kattelee maisemia tuosta. Sä kilat se siitä hypähtää. Boing. Tämä on kyllä viimeisiä trampoliineja, joita sun pitää hypätä, niin että... Ei hitto. Kyllä sä pystyt siihen. Masi! Yes. Kato. Oi! Jaa! Kiitti! Miksi sä muistit niin hyvin, Buusi? Koska mä oon ehkä jahdannut sitä pikkusen. Missä se nyt menee? Voi. Yppi sinne sun tänne. Ei oo täällä. Siinä on lumiukko. Miksi voida säikyttää niitä lumiukkoja? Mä todellakin niin haluaisin. No, koska ne ei oo hevää. Menikö se tohon noin, näille askelmille? Ei, mutta näkeekö sen tota täältä? Hyppäskö se oikeesti tonne? Ei. Se katos. Mystisesti. Eikä. Katos jäljettömiin. Toisella puolella varmaan koko saakeli jokin paikka. Siis hyppäskö se kerralla ton joen yli? No tuolla se on. Tuolla. Missä? Tuolla. Se on kirjoitettu edeskä. Tuolla. Niin, tossa se. Haista paska. Hyppää niinku stealthisti sen niskaan sieltä. Niin. Käytti meitä vielä tässä kentän tuolla. Tää on tällainen trollihermo, kato, että se pakottaa menee takas ja sit kun just kun luulee, että nyt mä saan sen, niin sitten fiu. Mm-hmm. Sitten pitkä matka kotiin. Tai no, heikki varrelle. Ensimmäinen kultamitali arktiselta radalta. Miten se muuten nyt tulee, koska se, siinähän tulee aina se video, missä Rumilus antaa ne mitalit. Mm. Niin sitten kun on saanut kaikki hopeamitalit, niin tuleeko se saman tien se video sitten? Ehkä. En muista. No se nähdään sitten.